tämän siltakilpan ideana on rakentaa pienoismalli Puusillasta. Meidän porukkaan kuuluu minä, Emmi, Joonas, Matti ja Eetu, jonka lisäksi meitä ohjastaa muutama meidän koulun opettaja. Me ollaan oltu koulun jälkeen rakentamassa siltaa. Sen lisäksi me ollaan nyt kesällä käyty töiden jälkeen rakentamassa siltaa. Ja ollaan käytetty aikaa myös suunnittelutyöhön omalla vapaa-ajalla. Tässä kilpailussa on palkintona 3 eri sarjassa rahapalkintoja. Ne mitataan siten, että kestävin silta, lähimmäksi lujuuslaskelmat tehnyt silta ja kaunein silta. No me lähdetään tietenkin voittamaan kaikkia sarjoja. Ja ajateltiin lähteä ihan vaan kovalla työllä panostamalla tähän hommaan. Ja tietenkin tiimihengellä. Lokakuussa nähdään, kuka voittaa ja kenet voittaa. Tulkaa messukeskukseen katsoa Span siltakilpailu.